Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan. Paljon onnea kake, paljon onnea vaan. Kiitos, kiitos. Mä täytän tänään 40, joka tuntuu kyllä vähän hurjalta. Tai siis 40 on luku, joka tuntuu aika isolta, mutta kun mä olen miettinyt sitä tänään ja lähipäivinä, niin sitten on huomattava, että 40-vuotiaana on tehnyt alle puolet työurastaan. Että jos kuvitellaan, että me jäätäisiin vaikka about samaan aikaan eläkkeelle kuin esimerkiksi meidän vanhemmat, niin sitten mulla olisi vielä 25 työvuotta jäljellä. Niin siinä suhteessa 40 ei ole kyllä kovin paljon. Ja sitten olo on kuin poikasella. Mutta joo, 40 on ehkä semmoinen luku, että se on tietyllä tavalla, että jollain tavalla se on niinku joku semmoinen aikuisuuden tai täysmääräisen yhteiskunnan jäsenen semmoinen niinku viimeinen virstanpylväs, että vielä 30-vuotiaana on helppo jotenkin tuntea semmoista poikakompleksia ja ei sillä, kyllä mä varmaan jatkan poikakompleksin kokemista vielä 40-vuotiaanakin, mutta 40 on vaan jotenkin lukuna aika semmoinen niinku, että se on niinku silleen aikuisnumeroita. Mut joo, söin tiramisun lounaalla, sillä tavalla olen juhlistanut, sit sain kukkia, sit sain aamiaista ja perjantaina mä vietän syntymäpäiväjuhlia ystävieni kanssa. Mut joo, tää on nyt synttärivlogi. Tuli paljon kysymyksiä liittyen myös synttäreihin ja sitten jonkun verran muitakin. Mutta katsotaas. Tuolta, noin. Mä laitoin mun synttärivlogikuvaan Instastoriin, kun mä laitoin kysymyslaatikon, niin mä laitoin siihen semmoisen niin sanotun 40s-bissepullon. Se on semmoinen ysäri-räppijuttu ja esimerkiksi Kids-elokuvassa pojat käy pöllimässä jostain huoltoasemalta 40s ja se on 40 oz, eli onko se nyt 40 unssia sen pullon tilavuus, se on tyyliin litran pullo. Mut joo, se on semmoinen legendaarinen, mikä sen nimi on? Old English Malt Liquor, mut sit siinä lukee 40 ounces isolla. Niin 40, kun mä mietin sanaa 40 tai 40, niin sit se tuli mulle ekana mieleen, vaikka mä edes juo alkoholia. Näin tehokas alkoholimarkkinointi on. Aloitan tällaisella ikään liittyvällä asialla. Ohje 25-vuotiaalle itsellesi. 25 mulla on ensimmäinen lapsi syntynyt ja mä taidan olla vielä taideteollisessa korkeakoulussa. 25. Ei kun niin, se on 2007. Mä oon jo lopettanut taideteollisen korkeakoulun ja päätynyt töihin ja silloin mä oon aikakausilehdessä töissä. En mä tiedä, onko mulla hirveästi sen ikäiselle Karlelle mitään sanottavaa. Musta tuntuu, että mä teen paljon siinä vaiheessa asioita, mitä mun vähän niin kuin pitääkin tehdä, tai sillä tavalla mun on hankala ehkä siinä vaiheessa rimpuilla niitä odotuksia vastaan, joita mun perhe-elämä ja kulttuuri ja ympäröivä maailma on mulle asettanut, ja mä oon mennyt jo naimisiin siinä vaiheessa, ja mä oon saanut ekan lapsen, ja 2 vuoden päästä syntyy toinen lapsi, ja jotain, mutta ehkä mä sanoisin 25-vuotiaalle itselleni, että ota loparit heti, kun tuntuu siltä, ja että mitä aikaisemmin alat yrittäjäksi, sitä kiitollisempi tulet olemaan. Mutta sitten toisaalta 25-vuotiaana mä oon ollut aikakausilehdessä töissä ja sen jälkeen mä oon lähtenyt toimistokierrokselle, jossa mulla oli 6 vuotta ja 5 työpaikkaa, niin musta tuntuu, että mä opin työelämästä aika paljon. Ja sitten jos mä ajattelen niitä asioita, mitä mä oon tehnyt yrittäjänä sen jälkeen, niin sitten mä ehkä just siinä aikana opin niitä aika paljon.
Et ne oli ehkä tärkeitä vuosia oppimisen kannalta. Et, ehkä mä sanon vaan 25-vuotiaalle itselleni, että hyvä meno, anna mennä. Suosikki lenkkireitit stadissa, jokin reitti tai maisema, mikä ei peruslenkkeilijälle tulisi mieleen. Mä en tiedä. Se nyt on varmaan tuleekin peruslenkkeilijällä mieleen, mutta jos se on niin kuin hyvällä etäisyydellä omasta lähtöpisteestä, niin Lammassaari Arabian rannan edustalla on ihan superhieno ja siistiä, ja siinä on niin kuin pitkospuu juoksemista ja muuta. Ja sitten toinen on toi vanhan kaupungin selkä, eli lähtee Arabian rannasta ja kiertää Viikin kautta sitten tonne Kulosaareen ja sieltä sitten takas Kalasataman kautta tänne Vallilaan, niin toi vanhan kaupungin selkä on hieno, jos siihen pääsee jotain, mitäs muuta. Uutela, mutta siinä voi ehkä mennä vaikka metrolla Vuosaareen ja sitten lähteä sieltä juoksemaan ja sitten käydä kiertämään sitä Uutelaa. Siellä on upeita metsiä ja polkuja, mutta sitten vielä Helsingistä. Noin raitiovaunureittien juokseminen on ollut silleen vähän niin kuin yllättävää kokemusta, että se on jotain niin tuttua, mutta sitten kun se kulkee jaloin, niin sitten se on vähän eri. Ja mä muuten viime viikolla aloin juoksemisen ensimmäistä kertaa koronan jälkeen. On ollut kivaa. Barkley Marathons. Tästä on tosi hyvä dokkari Netflixissä ja muutamakin hyvä dokkari YouTubessa. Barkley Marathons. Barkley Marathon on semmoinen ultrajuoksukilpailu, jonka kaksi jäbää 80-luvulla järjesti, ja niiden pyrkimys oli perustaa ultrajuoksukilpailu, jossa kukaan ei pääse maaliin. Ja edelleen on usein vuosia, jolloin kukaan ei pääse maaliin, jos on vähän paskasää, ja sitten välillä, olisiko sinne ehkä joku 20 näiden vuosien aikana päässyt maaliin, mutta se on 5 kertaa, mitenköhän se meni? Se on 5 kertaa semmoinen kierros, joka on ehkä joku 30 kilsaa, oisko? Ei kun taitaa olla enemmän, ja sitten se juostaa 5 kertaa ja sulla on 60 tuntia aikaa, ja se on aika armoton, ja siinä juostaan tosi vittumaisissa maastoissa, ja sitten se alkaa sillä tavalla, että se kisan perustaja menee seisomaan maalilinjalle ja sytyttää tupakan, ja sitten kun se tupakka palaa, niin kisa alkaa kaikkea. Se on tosi hieno tarina ja tosi hienoa urpoilua, ja sitten on hienot dokumentit. Kannustan katsomaan. Minkälaista oli haastatella Jerry Shuuta, paras numeromuisto? Jerry Shuu on siis skeittari, numero on skeittilehti. Mä olin aikoinaan numeroskeittilehdessä duunissa. Ja sitten mä olin himmeä Jerry Shuu fani. Mä oon kyllä varmaan maininnut tästä aikaisemminkin, mutta Jerry Shuu on semmoinen tyyppi, amerikkalainen skede, ja joka on vaikuttanut mun valokuvaukseen, ja se on vaikuttanut mun estetiikan tajuun, ja se on vaikuttanut mun skeittaukseen ja kaikkea muuta. Ja sit mä tapasin sen, ja sit mä olin ihan fanboy. Joo, se on kyllä viimeisiä ihmisiä tietyllä tavalla, ketä mä oon fanittanut, mutta ehkä sekin tapaaminen meni sillä tavalla hyvin, että mä sain sitten tapettua sen fanituksen ja pääsin semmoiseen vähän niinku hengailumenoon. Paras numeromuisto, mä en tiedä onko se paras, mutta semmoinen hauska numeromuisto on, yhdessä vanhassa numerolehdessä on kuva Ali Boulalasta, semmoista ruotsalaisesta rullalautailijasta ja sen mutsista. Ja sit siinä on Ali Boulalla on semmoinen, vähän niin kuin semmoinen lapsille laitetaan semmoinen matkustuslappu, että if found call, että jos löydät, niin soita tähän numeroon. Niin Alin silloinen ranskalainen tyttöystävä oli tehnyt Alille semmoisen lapun, jossa oli Alille ohjeita, ja sitten oli, jos joku löytää Alin jostain nukkumasta tai jostain sammuneena, niin sitten oli ohjeita, ja sitten oli, että soittakaa tähän numeroon, eli tälle hänen tyttöystävälleen ja kaikkea muuta. Ja sitten mä otin kuvan Alista ja Alin mutsista, ja sitten mä kysyin Alilta, että saanko mä ottaa kuvan siitä sen rintaplakaatista, ja sanoin, että joo, ota vaan. Ja sitten mä laitoin lehteen sen kuvan, Alin ja Alin mutsin yhteiskuvan, ja sitten mä laitoin sen Alin plakaatin. Ja sitten meni joku 5 vuotta, ja sitten Arto Saari soitti mulle, että hei, että Ali ei hirveästi tykännyt, että sen tyttöystävän puhelinnumero oli numerossa, että suomalaiset junnut soittelee sille Alin tyttöystävälle koko ajan. Ja mä en ollut tullut ajatelleeksi sitä, että siinä on se numero, että sen voisi peittää, ja Ali ei ollut tullut ajatelleeksi, että se numero voisi peittää sit kyltistä.
Ja sitten suomalaiset junnut tekee, mitä junnut tekee, että kun näkee jonkun puhelinnumeron jossain skeittilehdessä, niin tietenkin ne kokeilee, että voiko siihen soittaa, ja sitten ne riivasi jotain aliranskalaista tyttöystävää. Mutta joo, numerolehden tekemiseen liittyy paljon hauskoja tarinoita ja hauskoja hetkiä, mutta toi oli semmoinen, joka monesti usein palaa mieleen. Ensimmäinen muisto, minkä muistat ja minkä ikäinen olit? Mä toissa vuonna, eli varmaan koronakeväänä, I acted upon it, eli mä palasin takaisin mun ensimmäiseen muistoon. Mä oon siis syntynyt Kuivaniemellä, joka on Torniosta, eli mun lapsuuden kaupungista, joku vajaa 100 kilometriä etelään kohti Oulua, ja mun vanhemmat asu siellä niin kuin pari vuotta, ja sit mä synnyin siellä, ja sit me muutettiin mun lapsuuden kotiin Tornioon, ja mä oon ollut 2,5 tai 3-vuotias, kun me muutettiin sieltä pois. Ja mulla on semmoinen muistikuva, ja mä en tiedä kuinka paljon se on mun muistikuva ja kuinka paljon se on yksi valokuva, joka on liikkunut mun mukana niin kuin elämässä, että se on ollut yhdessä mun lapsuuden valokuvakansiossa, mutta on valokuva minusta ja semmoisesta naapurin tytöstä, kenen kanssa me leikittiin. Ja kun se kuva on liikkunut mun elämässä, niin mä en ollut ihan edes varma, onko se tyttö vai poika. Mä vaan muistin, että se oli ensimmäinen ihmiskohtaaminen, että se oli ihminen, jonka kanssa mä bondasin, pois lukien tietenkin mun perhe, mun vanhemmat ja mun 2 isoveljeä. Mutta että se naapurin pikkutyttö oli mun ikäinen ja me oltiin jotain 2-vuotiaita, alle 3-vuotiaita ja musta tuntuu, että se on mun eka muisto, mutta se saattaa olla valemuisto myös, mutta joka tapauksessa se valokuva oli olemassa. Sitten mä kysyin äitiltä toissa vuonna, että satutsa muistamaan sen ihmisen sukunimeä, että mitkä meidän naapureiden nimi oli siellä Kuivaniemellä ja sitten se muisti sen sukunimen. Ja sitten se sanoi, että sen etunimi on tää tai tää tai tää. Että mun mielestä sen etunimi oli tää tai tää tai tää. Ja sitten mä aloin googlailemaan sen ihmisen sukunimellä ja niillä eri etunimillä Googlen kuvahaussa. Ja sitten tuli yhtäkkiä semmonen tyttö Googlen kuvahakuun, jolla näytti olevan tosi samannäköinen hymy kuin sillä tytöllä siinä mun lapsuuden kuvassa. Sitten se kuva oli jossain yrityksen sivuilla ja siellä oli sen tyypin yhteystiedot. Sitten mä lähetin sille tekstiviestin ja sitten mä lähetin sille sen kuvan siinä tekstiviestissä ja sanoin, että moi, tunnistatko itsesi tästä kuvasta, oletko tässä kuvassa? Ja sitten se vastaa, että mitäs helvettiä, kuka kysyy, kyllä, olen tässä kuvassa ja tunnistan itseni siitä. Sitten mä kerroin, kuka mä oon, mistä se kuva on, ja sitten mä kerroin, että tämä tyyppi on mulle vähän niin kuin elämäni ensimmäinen muistikuva ihmisistä, että jos mahdollista, niin olisi hauska tavata, ja niin kuin vaan tietyllä tavalla sitoa langanpäät yhteen, niin selvisi, että se ihminen asui 500 metrin päässä mun luota. Ja sitten ehkä 1,5 tuntia sen viestin lähettämisestä, niin me tavattiin puistossa täällä Vallilassa, ja päivitettiin elämäntarinat, ja minne on päätynyt sieltä kaupungista ja mitä tapahtui sen valokuvan jälkeen ja mitä kuuluu nykyään ja niin edelleen. Ja sitten tuli semmoinen tosi kiva semmoinen niin kuin klosure tai joku asioiden valmiiksi taputtelu, että se oli niin kuin 35 tai melkein 40 vuotta se ihminen oli mun mielessä ensimmäinen ihminen, ketä mä oon tavannut ja sitten mä tapasin sen ja sitten. Se oli jotenkin tosi kivaa, mutta se on about mun ensimmäinen muisto elämästä. Koetko olevasi kautta pyritkö olemaan ikäistäsi nuorekkaampi? Tämä kysymys oli tullut eilen illalla ja mä jäin kyllä miettimään Mä en tunnista sitä, että mä pyrkisin olemaan ikäistäni nuorekkaampi, mutta mun elämään ja pukeutumiseen ja musiikkiin, makuun ja joihinkin muihin asioihin on vaikuttanut skeittaus tosi paljon, joka on aika silleen poikamainen tai nuorisolainen kulttuuri, niin sit mä pukeudun usein ehkä semmoisiin vaatteisiin. Nykypäivän 40-vuotias on kyllä eri asia kuin mitä mun vanhemmat on ollut 40-vuotiaana, että mä en tiedä mihin sitä edes vertaa, mutta mä en pyri kyllä mielestäni olemaan nuorekkaampi tai nuorempi kuin mä oon, mutta mä ehkä välillä mä koen olevani nuorempi kuin ikäni, johtuen siitä, että musta tuntuu, että mun ikäiset ihmiset keskimäärin tai mun ikäiset ihmiset usein, kun mä päädyn niiden kanssa keskusteluun, niin musta tuntuu, että ne ottaa elämän tai varsinkin työelämän aika sillä tavalla vakavasti ja suhtautuu siihen jotenkin tosissaan ja ehkä elämään muutenkin vähän jotenkin musta tuntuu välillä, että 40-vuotiaat suhtautuu vakavammin ja totisemmin, kun musta tuntuu, että mä itse suhtaudun.
Mutta ehkä turvallisin tapaa vastata tähän, että koetko olevasi kautta pyritkö olemaan ikäistäsi nuorekkaampi, niin ehkä mun vastaus on tähän se, että mä en koe, että 40 on kovin paljon. Ja mulla on aika niinku sisäinen poikaolo edelleen tosi usein ja tosi paljon. Niin, niin. Mä en tiedä, liittyykö se ikään, mutta mä koen usein olevani enemmän poika kuin mies, niin sitten ehkä se nuorentaa myös niin kuin sellaista omaa fiilistä. Missä iässä menee nuoruuden raja mielestäsi, joku kysyy, niin ei siihen kyllä ehkä ole rajaa. Se on varmaan se lähestyminen siitä, että missä kohtaa alkaa rajoittamaan itseltään asioita niin kuin perusteella. Mä oon jo aikuinen, mä en voi tehdä tällaisia asioita, tai mä oon jo aikuinen, nämä asiat ei kuulu mulle, tai mä oon jo aikuinen, mun pitää toimia tietyllä tavalla, niin siihen se nuoruus varmaan loppuu. Saat 1 000 000 euroa, mitä teet? Jos mä nyt saisin 1 000 000 euroa, niin mä perustaisin yrityksen, joka... Mä palkkaisin varmaan teknologiajohtajan ja ehkä koodarin tai kaksi, ja sit mä alkaisin tutkimaan desentralisoitua kysynnän ja tarjonnan järjestelmää ja desentralisaatiota yleensä tietoteknisissä järjestelmissä. Se on varmaan se, mitä mä tekisin 1 000 000:lla, jos mulla olisi nyt 1 000 000. Kuinka vanhaksi ajattelet eläväsi? Mietitkö sitä ikinä? Kyllä mä sitä mietin usein ja mulla oli, mä en tiedä, se on ehkä niinku hellittänyt, mutta nuorempana varsinkin, tai sanotaan edellisen 10 vuoden aikana, mulla on ollut paljon sellaista fiilistä, että mä en tuu elämään kovin pitkään. Et mä en tiedä, mistä se on tullut, mutta mulla on ollut vaan joku semmoinen fiilis, että mä oon lähempänä mun kuolemaa kuin mun syntymää, ja että mä kuolen ennen 50 tai jotain, mutta et ehkä se on vähän helpottanut, tai sellaista oloa ei ehkä enää ole ollut niin paljon. Ja mä en tiedä, mistä se tuli. Se ei tuntunut millään tavalla ahistavalta, se oli vaan jotenkin semmoinen niin kuin toteava, että et jostain syystä musta tuntuu, että mä kuolen varmaan aika nuorena. Mutta en mä tiedä, joku mun kaveri laittoi tänään viestiä, että hyvää syntymäpäivää, ja sitten se puhui puolivälistä, joka on tietyllä tavalla matemaattisesti miehille Suomessa about niin. Silloin kun mä täytin 35, mä sanoin kavereille, että tää loppu on niin kuin kotimatkaa, että mä elän varmaan 70-vuotiaaksi, mutta matemaattisesti tai tilastollisestihan 80 on todennäköisempi kuin 70 suomalaiselle miehelle. Mutta joo, enää mulle ei ehkä ole tuohon vastausta, että kuinka vanhaksi ajattelen eläväni, että mulla ei oikein ole semmoista niin kuin etiäistä siitä. Joskus kysyttiin jossain, että kuinka vanhaksi haluaisi elää, jos saisi päättää, niin mä sanoin silloin muistaakseni joku 180 vuotta. Mutta niin pitkälle mä tuskin elän. Jukka Lindströmin sivuhistoria. Mä jouduin googlaamaan tämän ja mä ajattelin, että Jukka Lindströmin sivuhistoria on vuotanut internettiin, mutta sitten selvisi, että se on joku ohjelma Ylellä, jonka premissi oli se, että se ohjelma tulee ulos joskus 2040-luvulla ja se 2040-luvulla käy läpi sitä, millaista elämä oli 2020-luvulla. Mä en ole nähnyt sitä, niin mulla ei ole kovin hyvää, mulla ei ole oikein mielipidettä siitä, mutta ideana vaikutti ihan hauskalta. Synttärijuoksu tapahtuuko? Ei sellaisenaan. Et mä olin varannut sen ajan siihen, että mä olisin lähtenyt silloin 18.3. Torniosta juoksemaan ja tänä päivänä, eli mun synttäripäivänä mun piti olla takaisin Helsingissä, mutta kuten ehkä tiedättekin tai niin kuin osa kuulijoista on kuullut tämän aikaisemmista jaksoista, mutta 2 päivää ennen lähtöä mä sairastuin koronaan, sit mä olin viikon kipeä, sit mä olin viikon terve, sit mä sairastuin johonkin koronan jälkitautiin, sit mä olin taas viikon tai 1,5 kipeä ja vasta viime viikolla mä oon juossut ensimmäistä kertaa ja se Tornion juoksu. Mä olin siis varannut siihen 40 päivää ja mä olin putsannut keväältä tyhjäksi kalenteria bla bla bla, niin mun olisi hankala eikä mun olisi mahdoton, mutta et henkisesti mä vaan päästin siitä juoksusta irti, kun se kusi silloin. Mutta mä oon nyt fiilistellyt Turun rengastietä, että jos mä juoksisin sen kesällä tai mä keksisin jonkun muun juoksuseikkailun, mutta joo, tää oli omaksi iloksi itselle suunniteltu asia. En siis koe olevani siitä kenellekään velkaa, mutta nyt mulla on taitoja, varusteet, juosta ja yöpyä metsässä, niin kyllä mä varmaan sen ympärille teen jotain. Vinkkejä muille pyöreitä täyttäville, pitäkää hyvät synttärit, eipä juuri muuta. Norm MacDonald oli koomikko, joka kuoli viime syksynä loppuvuodesta syöpään.
Ja varsinkin sen aikaisemmat esiintymiset noissa amerikkalaisissa talk show-ohjelmissa, jossa se saattoi kertoa 8 minuutin vitsejä, joissa ei ollut mitään järkeä, niin ne on ollut ihan tosi hauskoja ja sen suhde huumorin oli ihan tosi hauska. Rippistä vaan. Kuinka The Dawn of Everything edistyy, joka on kirja, joka mulla on kesken, niin sitten mulla tuli tästä kysymyksestä semmoinen, että haluatko joku vittuilla mulle, kun mä en saa kirjoja luettua, ja sitten mä tajusin, että tämä on mun joku oma itsesyytös. Mä oon lukenut sitä joku 30 sivua, mä en ole taas lukenut vähän aikaan, joten ei se edisty hirveän nopeasti, mutta sen verran, mitä mä oon lukenut, niin mä oon kyllä tosi fiiliksissä siitä, ja palaan jossain vaiheessa. Keskusteluohjelman klipit tai jotain sinne päin. On olemassa jo YouTubessa tili nimeltä Katkelmia Kaarlen keskusteluohjelmasta ja siellä on joku vajaa 100 klippiä. Mä haluaisin klipittää tätä keskusteluohjelmaa enemmän, mutta mä tiedän, että se on työlästä ja toistaiseksi mulla ei ole ollut varaa maksaa siitä, niin se on perustunut ihmisten vapaaehtoisuuteen. Jos jollakin on liikaa aikaa ja kiinnostusta tai hyvän tahtoinen mieli, niin niitä multa voi kysyä ohjeet ja saa sen YouTube-tilin tunnarit ja kaikki. Sinne mielellään saa klipittää asioita, mutta ja jos joku olisi valmis tekemään sitä, jos siitä saa vähän rahaa, niin silti kannattaa olla yhteydessä, koska mä voin ehkä vähän maksaa siitä. Mä en ole ihan varma, mutta sitten on, nyt on paljon keskusteluohjelman klippejä, varsinkin vlogeja, joita on helpompi klipittää, kun sinne on laitettu ne aikakoodit sinne YouTube-tietoihin. Ja sitten mä keksin sellaisen jutun, kun joku kysyi viime vlogissa, että meinaat osallistua eduskuntavaaleihin, niin meinaat se perustaa sosiaalisen median tilit uudelleen, ja sitten mä rupesin ahistaa, että en mä kyllä haluu. Sitten mä rupesin miettimään, että voinko mä edes, onko mulla mitään jakoa päästä eduskuntaan, tai onko mitään järkeä edes osallistua vaaleihin, jos ei ole sosiaalisen median tilejä. Mutta sitten mä keksin sellaiset, jos löytäisi vähän apukäsiä tai ostaisi apukäsiä tai mitä tahansa, niin tekisi semmoisen TikTok-tilin, johon ottaisi vaan tästä keskusteluohjelmasta erilaisia tyhmiä klippejä, mutta myös poliittisia kannanottoja ja näkemyksiä maailmasta ja muuta. Ja tietyllä tavalla tekisi sen pääasiallisen osan koko eduskuntavaalikampanjasta asioilla, jonka on tehnyt jo aikaisemmin niin, että ne ei ole edes liittynyt eduskuntavaaleihin. Että siinä olisi joku niin kuin vähän semmoinen tietyllä tavalla aitouden kerroin ja sitten sen tilin voisi ehkä aloittaa jo hyvissä ajoin, kauan ennen kuin eduskuntavaaleja, että se ei alkuun olisi mitään edes eduskuntavaaleihin liittyen, että se olisi vaan keskusteluohjelmaan liittyvää ja sitten jossain vaiheessa laittaisi vaan sitten sinne, että ehdolla eduskuntavaaleissa tai jotain. Mutta joo, ehkä odotan innolla jotain keinoälytodellisuutta, jossa mä voin laittaa jonkun mun vanhan vlogin jonnekin palveluun ja sanoa, että voit sä klipittää tämän ja sit se klipittää ja sit mä voin laittaa ne jonnekin YouTubeen. Mut joo, keskusteluohjelman klipit on asia, jonka eteen haluaisin löytää keinoja tehdä jotain. Perustin toiminimen viikko sitten. Vinkkejä. Hanki hyvä kirjanpitäjä tai opettele se itse, jos oot sellainen luonteenlaatu. Mutta mulle hyvän kirjanpitäjän hankkiminen on ollut asia, joka vaikuttaa varmaan mun yöuniin positiivisesti. Yksi isoimmista asioista, joka vaikuttaa mun yöuniin positiivisesti. Kirjanpitäjä makes you sleep better. Ja sitten kaikki kirjanpitoon liittyvät asiat, laskujen lähettämiset, laskujen kirjaamiset, kuittien kirjaamiset, kaikki tollaset, niin automatisoisi sitä niin pitkälle kuin osaat. Et niin pitkälle kuin mahdollista, niin eliminoi kaikki manuaalinen työ, että sä voit keskittyä siihen yrityksen pyörittämiseen, ei sen paperitöiden tekemiseen. Niin täällä luki, onnea puolivälin saavuttamisesta. Kiitos, että olet ja teet. Olemiselle se ei ole niinku varsinaisesti multa mikään verbi, mä vaan oon, mutta tää tekeminen, hyvä, että kelpaa, kiitos kiitoksesta ja ole hyvä ja tää on luultavasti merkittävämpää mulle kuin kuulijoille, mutta on ihanaa, että kuulijatkin saa tästä jotain. Mitä haluat vielä oppia? Hyvä kysymys. Ehkä mä haluaisin oppia koodaamaan, mutta mä en ole ihan varma, haluanko mä oppia koodaamaan vai haluanko mä oppia paremmaksi jossain tietokanta-arkkitehtuurissa ja niin kuin järjestelmäsuunnittelussa ilman, että mä oppisin koodaamaan, että mä oppisin vaan paremmaksi opettelemaan tai suunnittelemaan järjestelmiä. Ja sitten ehkä mä haluaisin oppia italian kielen, mutta mä varmaan haluaisin oppia sen sillä tavalla, että mä asuisin siellä Italiassa tarpeeksi pitkään. Miksi luulet, että myös hyvin eri maailmankuvaa edustavat
ihmiset kuuntelevat keskusteluohjelmaa. Niin, mistä luulet, että myös hyvin erilaista maailmankuvaa edustavat ihmiset kuuntelevat keskusteluohjelmaa? Ihanaa, jos näin on. Mä en saa ihan hirveästi palautetta ihmisiltä, tai en mä tiedä, ehkä mä saan pääasiassa palautetta ihmisiltä, jotka saa tästä jotain niin kuin silleen, tai miten mä muotoilisin tämän? Okei, scratch that, unohdetaan tämä, mutta mä en hirveästi tiedä niistä ihmisistä, jotka edustaa erilaista maailmankuvaa ja kuuntelee mun ohjelmaa, mutta jos näin on, niin se on suikaa siistiä ja asia, josta mä haaveilin silloin, kun mä aloin tekemään tätä ohjelmaa, että voisiko tämä mun ohjelma, että voisiko yksi sen hieno puoli olla se, että tämä olisi tietyllä tavalla jonkinlainen kurkistus niin kuin punavihreään kuplaan tai johonkin hippimaailmankuvaan tai mikä ikinä ne pilkkatervit onkaan jotenkin niin kuin vaikka oikeistolaiselle maailmankuvalle, niin mahtavaa jos niin, että tämä voi olla joillekin ihmisille se paikka, joista ne voi vähän niin kuin seurata sitä, että miten jotkut toiset ajattelee, jotka ajattelevat eri tavalla kuin hän itse, niin mahtavaa jos näin, mutta kun tässä oli kysymys miksi luulet, että myös eri maailmankuvaa kuuntelevat ihmiset kuuntelevat tai edustavat ihmiset kuuntelevat keskusteluohjelmaa? Varmaan osittain siksi, että mä ehkä onnistun, musta tuntuu, että mä onnistun jonkun verran olemaan asioissani, mielipiteissäni kysyvä, en niin julistava, vaikka mä sanon vahvasti asioita, niin mä toivottavasti teen selväksi, että mä en niin kuin tiedä mitään, että ne on vaan mun niin kuin semmoista arvailuja ja toiveita maailmasta. Niin varmaan se helpottaa, sit plus lisäksi musta tuntuu, että mulla ei ole hirveästi vihamielisyyttä erillä lailla ajattelevia ihmisiä kohtaan, että vaikka mä vihaan rasismia ja vaikka mä vihaan sovinismia, mä vihaan monia muita tapoja ajatella maailmaa, niin mä en silti ehkä osaa vihata niitä ihmisiä ja sit ehkä se kuuluu läpi tästä ja sitten se voi tehdä ihmisille sit helpompaa. Niin tässä oli tällainen mielipide tämän hetken tilanteesta keississä Johnny Depp ja Amber Heard. Mä en oo oikein semmonen ihminen, joka jaksaisi seurata tollasia asioita. Mä oon huomannut, YouTube on tarjonnut mulle nyt jotain siis YouTube-livejä jostain sieltä oikeudenkäynneistä, mut en oo avannut ja en hirveästi tiedä asiasta, joten en voi ehkä kyllä muodostaa mielipidettäkään. Käytätkö kirjastopalveluita tai käytkö kirjastossa usein? Mun kirjaston käyttö viime vuosina on ollut oikeastaan sitä, että mä pyöräilen Oodiin ja sit mä menen lukemaan valokuvakirjan. Mä menen Oodiin, sit mä menen valokuvakirjahyllyyn, sit mä otan kaikki valokuvakirjat, joita mä en ole aikaisemmin lukenut, sit mä menen istumaan johonkin pehmeälle penkille ja sit mä luen valokuvakirjaa ja kuuntelen musiikkia. Se on oikeastaan mun kirjaston käyttö nykypäivänä. Jos saisit valokuvata mitä tahansa alakulttuuria kautta ihmisryhmää, mikä se olisi? Mulla on yksi, josta mä haaveilen vähän tekeväni projektin, jonka työnimi on suomalaista pilvenpolttoa. Että mä haluaisin alkaa valokuvaamaan ihmisiä, jotka polttaa pilveä ja sitten niin kuin ehkä myös jotenkin laskea stigmoja sen ympärillä. Mut sitten nyt viime viikkoina mä oon ollut tosi kiinnostunut niin kuin drill ja tollasesta roadman-kulttuurista, niin kuin amerikkalaista drill-kulttuurista ja brittiläistä roadman-kulttuurista, niin olisi kiinnostavaa hengata näiden niin kuin suomalaisten räppijunnujen kanssa ja päästä jotenkin sinne niin kuin auton takapenkille hengaamaan ja jotenkin viettää niiden ihmisten kanssa niin paljon aikaa, että ne jotenkin rohkenisi alkaa puhumaan siitä jotenkin maailmankuvasta ja tavasta ajatella maailmaa ja muita ihmisiä. Se kiinnostaa. Mikä on tärkein asia, minkä oot elämäsi aikana oppinut? Luultavasti mahdoton vastata. Mutta varmaan yksittäinen tärkein asia tai varmaan yksi tärkeimmistä asioista on se, että sun ei tarvitse kysyä lupaa muilta. Että jos mä ajattelen, että lapsuus on ollut niin kuin lestadiolaisuuden värittämää ja koko se, että millainen mä saan olla tai mistä mä saan olla kiinnostunut tai mistä mä saan olla innoissaan tai mitä mä saan tehdä tai mitä kohti mä saan mennä, niin se lestadiolaisuus on ollut jotain sellaista, jolta mun on pitänyt kysyä vähän niin kuin lupa tai hyväksyntä. Että saanko mä olla kiinnostunut tanssista, en saa, tai saanko mä olla kiinnostunut popmusiikista, en saa. Niin sit niin kauan kuin
valinnat liittyy omaan elämään ja itseen, niin meidän ei tarvitse kysyä keltään lupaa. Se on niin kuin varmaan yksi sellainen tärkein. Miten keksiä, mitä minusta tulee isona? Haluaisin vaihtaa eri alalle, mutta olen hukassa ja jumissa. Tämä on tosi paskamainen ja vaikea ohje, mutta mä oon huomannut tämän todeksi tosi monien ystävien kautta, mutta myös ehkä oman elämäni kautta. Jos sä teet työtä, josta sä et ole onnellinen tai joka ei tuota sulle riemua tai mikä ikinä se syy onkaan, että sä oot päätynyt tekemään työtä, joka ei loppujen lopuksi ollutkaan sun juttu, niin musta on vähän epäreilua olettaa itseltään, että keksii mitä haluaisi tehdä samaan aikaan, kun tekee sitä jotain toista duunia täysillä. Nykypäiväinen työelämä on niin vaativaa, että sen aikana on hankala löytää vastauksia sellaisiin kysymyksiin kuin esimerkiksi mitä haluaisin tehdä. Niin se, miksi tämä vastaus on vähän vittumainen tai vaikea, on se, että mä luulen, että paras tapa löytää vastaus siihen kysymykseen on ottaa loparit ensin ja kysyä sitten. Ja se voi olla ihan tosi pelottavaa, se voi olla taloudellisesti vastuutonta tai muuta. Mutta jos on ihan varma, että ei halua tehdä sitä duunia, mitä nyt tekee, niin mä suosittelen, että jos mahdollista, niin yrittää kerätä itselle vaikka 3 kuukauden tai jopa 6 kuukauden puskurin rahaa, että on niin kuin, ei ole hengenhätää, sit ottaa loparit ja sitten johonkin 1,5 kuukauteen tai 2 kuukauteen ei vaadi eikä odota itseltään mitään vastauksia mihinkään kysymyksiin, vaan pyrkii vaan ajautumaan pois siitä, mitä on tehnyt aikaisemmin, niin nollaamaan kaikki presetit ja sit pikkuhiljaa alkaa kerää, niin kuin kelaamaan sitä, että mitä mä voisin haluta tai mitä mä voisin tehdä tai minkälaiset asiat ja elementit mun elämässä on toistunut, joista mä oon nauttinut ja miten mä voin mennä niitä kohti ja niin edelleen. Mut joo, on vaikea keksiä mitä haluaa tehdä tehdessään jotain, mitä ei halua tehdä. Näytä sun partti jostain peruspätkästä. Mä oon näyttänyt aikaisemmin partin mun peruspätkästä. Okei, tehdään näin. Jos sä kysyjä katsot tämän jakson ja näet tämän vastauksen, lähetä mulle Insta-DM, niin mä lähetän sulle Dropbox-linkin yhteen peruspätkään. Peruspätkä oli siis skeittileffoja, joita minä ja mun kaverit tehtiin junnuna. Niin, mutta kuka tahansa muukin, jos joku haluaa nähdä peruspätkän skeittipartin, niin lähettäkää viestiä, mä lähetän Dropbox-linkin. Paras synttäribiisi, niitä on 2. Mun pitää tarkistaa se toinen, että mikä se artistin nimi oli. Miksi Spotifyssa ei ole hakua, joka hakisi niin kuin soittolistojen sisältä? Eikö se olisi aika fresh? Että kun mulla on näitä. Oho, hyvä Nina Simone -biisi, toi ei ollut synttäribiisi. Mistäs mä löydän sen toisen? Se on varmaan. Hetki. Tämä on hyvä tämä keskusteluohjelman konsepti, kun tässä voi välillä olla pitkiäkin hiljaisuuksia ja kellään ei ole mitään sanottavaa. Katsotaan tuolta. Hetki vaan. Jos mä olisin raudanluja ammattilainen, mä olisin etsinyt sen biisin etukäteen, mutta mä en ole raudanluja ammattilainen ja mä luulin muistavani sen artistin nimen, mutta sitten on nyt muutama vuosi, kun mä oon kuunnellut sitä viimeksi, mutta se on upea synttäribiisi. Mä laitan vielä tuolta. Täältä mä löydän sen. Happy Birthday. The Innocence Mission on sen, eli viattomuusmissio. Ää.
Happy Birthday on se biisin nimi ja The Innocence Mission on se bändi, niin tää on mun hyvät synttäribiisit ykkönen ja sit kakkonen on Jeremy-nimisen R&B-artistin kappale nimeltä Birthday Sex. Nää kaksi. Mä voisin laittaa ne Instastoriin sitten, jos mä muistan. The Innocence Mission, Happy Birthday Beautiful tai Happy Birthday ja sit Jeremy Birthday Sex. Kuinka saada kavereita uudesta kaupungista, kun en tykkää käydä juhlimassa? Harrastukset ja internet. Tää on varmaan nyt vähän ylioikoistettu ja yksinkertaistettu vastaus, mutta noin mä sanoisin, että ne on niinku tärkeimmät työvälineet varmaan. Miten suhtaudut digijalanjälkeesi, eli kaikkeen siihen dataan, mitä olet internettiin jättänyt? Nythän on mielenkiintoinen ollut se, että kun mä oon poistanut kaikki sosiaalisen median tilit, niin musta löytyy koko ajan vähemmän ja vähemmän, jotkut indeksit tyhjenee ja niin edelleen, niin musta löytyy ehkä vähemmän ja vähemmän kamaa internetistä, kun Facebook ei oo enää, Instagram ei oo enää mun omalla nimellä ja niin edelleen, niin mun digitaalinen jalanjälki on kyllä pienentynyt huomattavasti. Mitähän muuta siellä on? Sitten siellä on jotain lehtileikkeitä ja jotain tollasia, mutta en mä tiedä. Ehkä mä suhtaudun digijalanjälkeen ihan sympaattisesti, koska musta tuntuu, että se ei ihan, viimeksi kun mä oon googlannut oman nimeni, niin musta on tuntunut, että se ei ole antanut niin kuin ei ainakaan ajantasaista, mutta ei ehkä myöskään todenmukaista kuvaa musta, niin sit se on ollut kyllä mun mielestä ihan hauskaa. Mitä vinkkejä antaisit filmikuvauksen aloittamista suunnitteleville? Lakkaa suunnittelemasta ja aloita filmikuvaaminen. Helpoin tapa on mennä Kirppikselle tai ainakin tori.fi:hin ja ostaa joku 50 filmikamera, sit ostaa Pino Kodak Gold-filmiä jostain kaupan kassalta, maksaa varmaan 7 € rulla. Ja sitten mennä paikalliseen filmikehitysliikkeeseen ja ottaa filmien kehitys ja skannaukset ja saada digitaaliset kuvat sähköpostiin. Halvimmillaan maksaa 15 €, kalleimmillaan ehkä parikymppiä. Ja sitten tekee tuota muutaman kierroksen, muutaman filmin verran ja opettelee vähän sitä, mistä tykkää. Ja sen jälkeen ehkä käyttää vähän enemmän rahaa siihen, millaisen kameran haluaisi. Ja alkaa selvittää, millaisen kameran haluaisi. Ja alkuun on vaan hyvä räiskiä 10 tai 20 rullaa filmiä tietämättä edes millaisia kuvia haluaa ottaa, että vaan niin kuin alkaa vaan rapsuttaa sitä auki. Kasuaalin suhteen tunteet yllätti takavasemmalta. Miten löytää yhteinen tempo? Tämän asian suhteen mä oon kyllä vähän rikkinäinen levy, mutta tämä on mun sama vastaus kaikkiin parisuhteeseen liittyviin tai ihmissuhteisiin tai ihmisiin liittyviin kysymyksiin, niin mun ydinvastaus on, että keskustelu, avoimuus, rehellisyys. Toimii lääkkeenä kyllä niin kuin 98% vaikeista tilanteista, tai kun esimerkiksi tässä pitäisi löytää yhteinen tempo, niin jos toinen ei tiedä, missä mennään, on mahdotonta löytää yhteinen tempo. Eiks niin? Lempiherkku pitkän juoksulenkin jälkeen, varmaan kylmä omenamehu. Joo. Ja sitten on viimeinen kysymys, joka on sellainen, että poltatko vielä pilveä? Niin vastaus on, että silloin tällöin. Hyvää Karlen syntymäpäivää. Kiitoksia. Palataan pian. Moi moi.